Katsotaan pitkällä aikavälillä taaksepäin, niin se on pysynyt suurin piirtein samana. Auto numero 9 on spinnannut tuolla mutkassa numero 2. Ja myöskin Damon Hill harrastaa tuota pyörimistä. Sieltä se kuvaan tuli saman tien ja tuossa on mutkassa numero 2. Se on lähtösuoran jälkeinen mutka, johon viime vuonna veljekset Ralf ja Mihail jäivät.